Jami. Njam njam. Eikö hetkinen, mä syön ekaten. Mut mikä on tämä? Antakaa mulle! Mikä on tämä? Sen kuuluis... Vai vitsi! Mut siis katsokaa paljon mulla on syöty karkkia. Kertokaa mulle mikä tämä on. Siinä pitäisi olla vielä sellainen nakkimakkara, joka paloi tai kusta. Jep. Mut mä en saanut sitä näköjään. Ja katsokaa paljon mulla on oikeesti syöty karkkia. Ja meillä on oreot. Ja tämä yksi. Tää on siis tuplakream. Tämä on tämän henkilö. Siis niinku täällä on oikeesti 15 astetta lämmintä. Ja täällä tuntuu, että täällä vaikka läkästyisi kuoliaaksi. Juu. Ja sitten meidän toka vika, mikä me jaetaan, on tää. Ja sitten mulla on tällainen ja Neelalla kanasa ja sokka. Coca-Cola. Ei juma, meidän roskat lähtee lentoon. Juma, mitä? Aha. Mistä katsotaan ei saa Meillä oli 13 € ja meille jäi 7 € näistä ostoksissa. Joo. Plus me ostettiin jäätelöt, jotka me syötiin. Ja... Eikö äiti syödä sun kanssa? Hyvä. Koska se omistaa tämän paljon. Mutta sehän näkee paljon valitettavasti. Mut sehän sanotte ihan sinne. Niin. Koska nää on mun rahoja. Nää on mun rahoja. Njam, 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 njam. Kiitos. Syöt sä nyt sen? Njam, njam. Mä esittelen aivan. Älkää kysykö, toi on hullu. Ja jos te ette muista, ennen kuin mun kanavan kaikki videot poistuu yhtäkkiä, niin toi on ollut useimmillakin videoilla. Joo, ja sen toisen kanavan livestreamillä, mutta mä en niinku ollut siinä vaan mun. Katsot on. Me puhuttiin... Ei, tuolla on mehiä. Niin, me puhuttiin puheluku. Tää on näin. Ei oo. Jami. Et vittu mä tappaa sitä. En mä meekään, mä vaan katon kuinka paljon se on vielä. Meillä on vielä parikymmentä sekkaa. Vois mä avata tän meille jo? Joo, vaikka... Mä voin avata. Pitkä jamassa. Ota. 10 sekkaa. Mä tarvitaan alustamassa nää.